tähän 5 pistettä parempi. Sulkulta. Mika luos vaan. Mikä kommentti tottumus? No, meillä oli aika harmittava häviä keskiviikkoinen. Varmasti kaikki lähti ihan sisuuntuneena tähän matsiin ja oli aika selvät kuviot etenkin hyökkäyksessä, mitä halutaan tehdä Pyrinnön Hardheadsia vastaan. Ja ekaa puolella onnistuttiin siinä ihan hyvin. Ei vaan laitettu heittoa sisään siinä, koska meillä voi olla 15 pinnan mäkeä enemmän puolella pisteet kasassa, mutta ei heitä mennyt sisään. Sitten tuo ero oikeastaan tuli ihan niin kuin henkisesti. Ihan unohduksista ja semmoisista annettiin vaan vastustajan tehdä juttuja, mitä sitten ei pitänyt antaa tehdä, mitä oli sovittu, ettei ei ainakaan anneta heille. Sieltä tuli Minardi ajoa ja oikeita kättä ja vasenta kättä niille, ketkä on vahvempia niille. Sitten on omalta kohdalta tänään erittäin vahva esitys. Mitä mieltä omasta pelistä? No en mä nyt puolustuspäähän hirmu tyytyväinen ole. Etenkin palloskinin puolustuksessa ei nyt tänään sujunut. Sillä lailla, että olisin siihen tyytyväinen. Sitten taas hyökkäyksessä niin aika rauhassa ja sai korea nostella, ettei se nyt 18 pinnaa vai paljon oli tänne. Ja se nyt, sillä lailla nyt hirveästi lämmitä tässä vaiheessa. Kyllä tämä. No, teho tuli ainakin 80%. Kyllä mä niinkin olisin tyytyväinen. Kakkosen onnistunut prosentti. Eikö se niin oppi? No, tässä puhutaan voitosta. Mä ammattilainen. Sitten, Kevin Lewis. First, welcome back. Thank you. So, first the comments of the game. Well, Kovar is a tough team, especially when they start, getting the threes going. They had a little run, but, towards the end of the game, we got some consecutive stops, and, it helped us, offensively, and we started to score some points, I think. So it's 3 years ago when you played last time, not in Munich but in ice hockey stadium. So tell something about what has happened during these 3 years. I've been all over, went to Romania, went to Greece, and part of the season in Hungary. But it feels good to be back here, and I'm just trying to get back in the rhythm, get back in shape, and try to make some good things happen. Okay, so you have practiced now 3-4 times with the team, so how have you adapted the game? I really like the offense, and the guys are great and everything. I know basically everybody anyway, so it's a quicker transition, but it's going to take a little while, but okay. And your expectations for the rest of the season? We just want to finish strong and try to make the playoffs, and then we just go from there. Thank you. Good stuff. Last time, näitä nyt on nähty aika paljon, että varmaan tässä niinku maksetaan oppirahoja siitä, että joukkue on kokematon ja katsotaan, että tuossa on kokemattomia vahvistuksia lukunottamatta Kapia ja toisaalta kokemattomia suomalaisia, jotka ei viime vuonna ihan hirveästi parketilla noissa ratkaisuvaiheissa ollut. Et se varmaan niinku ottaa aikansa alkaa oikeasti toteuttaa ja ymmärtää tai toteuttaa pelejä sillä tasolla, että pystyisi vierassa voittaa. Tietysti Pyrintö on erittäin hyvä joukkueessa, että siellä on tosi vaarallisia skoraajia takakenttä täynnä ja he käyttää hyvin vahvuuksia ja näin henkisesti tietää miten matseja voi, siellä on pelaajia, jotka tietää miten matseja voitetaan aika kovassakin paikassa, puhumattakaan tällaisista Helmin Kurunkosarjan matsista. Ei voi vaan tehdä noin paljon puolustusvirheitä, se on jotenkin tosi turhauttavaa kyllä, että vähän sama laulu näissä niukasti hävitään ja joka pelissä sä pystyt osoittamaan sellaisen niin kuin kymmenkunta pahaa puolustusmissiä, että meillä niin kuin, tässä on vaan nyt pitää ruveta tekemään töitä puolustuksen kanssa, että on ollut hyvin rikkonaista tämä meidän harjoittelu, se varmaan niin kuin näkyy tällaisena epävarmuutena. Sitten tulee näitä puolustusvirheitä, mutta tietysti siinä on kaksi joukkuetta, että ei niitä puolustusvirheitä tule, jos, tai ei ne näy, jos se kaveri pystyy niistä rokottamaan ja kohut, kun Pyrintö oli kyllä tänään olisi parempi joukkue.
rohkeutta sanoa. Mitkä on sun mielestä ne suurimmat epäkohdat, mitä mainitsit puolustuksessa, mihin sä erityisesti haluaisit tippua? Tämä kuitenkin tämä peli aika lailla mies miestä vastaan pelaamista, että sun pitäisi pärjätä yksi vastaan yksi. Ennen kuin voidaan puhua jostain muusta taktiikasta, että emme nyt mitään, me oikeastaan näe, että meistä taktisesti tehtiin ihan hirveästi asioita huonosti. Että varsinkin tuo ensimmäinen puoli aika, niin me saatiin kyllä niin hienoja heittoja, joka vaan voit saada ja pistettiin niitä ohi. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun sä heität ne heitot ohi, niin meillä ei vaan keskittyminen oikein riitä. Että kyllä niin kuin toi Minardin crossover katsottiin aika monta kertaa videolta ja puhuttiin siitä. Ja Topiaksen, niin tietysti Topias on kehittynyt hurjasti ja täällä on tehty hyvää työtä hänen kanssaan, mutta että kyllähän on niin kuin tässä liikassa, kun hän pääsee oikealle kädelle, niin sitä on aika vaikea pysäyttää. Ja jopa nyt nykyään skoraa vasemmaltakin, että kun mä toivon, että mies on kesällä maajoukkueen ringissä. Mutta tällaisia hasseja. Ja sitten muutaman kerran, kun saatiin stoppinut kahden piirin pareissa. Ja ei ole vaan niin kuin, että meillä olisi koko ajan 5 pelaajaa läsnä. Ja se on pitkä tie, että tämä on niin kuin, se erottaa huippupelaajat junioreista, että sä oot koko ajan vain läsnä ja sulle ei tule tollisia puolustusvirheitä. Tämä on niin kuin haastava tilanne mulle monessa mielessä, että pitää olla tosi kärsivällinen. Ja, mutta on tässä vielä kuukausaikaa, mutta kyllä meillä on aika selkeä, että mihin me tämä viimeinen kuukausi panostetaan. Että me ollaan sarjan toisessa paskan puolustusjoukkueen, siinä jo, on niin kuin, tai Kotkan kanssa, KTPn kanssa niin kuin piste per possession laskettuna. Niin se on ihan selkeä, että sitä pitää pystyä parantamaan, jos sen pystyy parantamaan, niin meidän kausi loppuun tarvitsee. Kiitos, kysytään. Okei, Ilkka Palvienen tänään 5 pisteen voitto. Minkälaista ensikommentit ottelusta? No ihan ensikommentit pitää onnitella kollegaa ja Kouvoja siitä, että heillä on pelannut keskiviikkoja. On aina eri asia niin kun lähtee otteluun siihen, että onko se viikon eka vai toinen peli. Se, että kuinka hyvin valmistautuneena Kouvot tuli tänne näin. Et heidän niin mun mielestä heidän toteutus eka puoliajalla niin hyökkäyspäässä oli erittäin hyvä ja he sai näitä puhuttuja vapaita heittoja, sellaisia heittoja, mitä me ei haluttu antaa, niin se, että ne ei meidän onneksi mennyt sisään vaan siinä eka puoliajalla. Ja ehkä se on iso juttu, että mä en tiedä, mulla on semmoinen fiilis ainakin, että me ei ihan hirveän hyvää peliä pelattu. Tosi vaikea niin miettiä, että mitä tässä oikein odottaa, että meillä on kuitenkin tuossa Nelson ollut pari viikkoa tässä mukana ja Kelvin liittyy tällä viikolla joukkueeseen, niin enemmän tai vähemmän me ollaan niin semmoista isoa kuvaa yritetty katsoa niin molempiin päätöihin tuohon puolustukseen ja hyökkäykseen ja se, että niin haluttiin maalita Kouvoja vastaan tietty tapa puolustaa tänään. Semmoinen, mikä palvelisi meidät loppukautta kohti ja olen valmistautunut siihen ja sen jälkeen meidän toiskunnan puolustaminen näytti niin todella hirveältä siinä eka puolella. Meillä on ennen siitä, että meillä on kaksi aika fiksua iso pelaajaa tuossa, niin Nelson ja Heinonen, jotka sitten, niin kun me ei pysty auttamaan heitä tarpeeksi tuossa, niin sitten jouduttiin menemään vähän Kouvojen hyvyyden takia niin johonkin muuhun puolustukseen siinä, että mikä on meidän ensisijainen puolustus. Vähän passiivisempaa ja antaa heille jotain vähän semmoisia erilaisia lukeja, että mitä he ei välttämättä ole saanut. Mutta mä olen tyytyväinen siihen, että me ollaan saatu tällä kokoonpanolla alku tähän näin. Ja mä sanotaan, että kyllä mä jatkossa niin kuin odotan niin kuin johdavampaa ja parempaa pelaamista niin kuin hyökkäyksessä puolustuspäässä. Kelly Nysmer, tamperelaiselle tuttu kaveri, niin minkälaisesta kaverista no sanotaan, että vajaan viikon verran ollut tässä näin mukana. Mun aiempi kokemus hänestä on se, että sanoin tuossa noin Pietille, että me ollaan istuttu täällä saman pöydän ääressä aiemman kerran ja me kaikki kolme tässä näin. Että mä 9 kertaa niin kuin nähnyt hänet ottelutapahtumassa muuta niin kuin ennen tätä ja se, että kaikki referenssit ja kaikki niin kuin kaverista on loistavat. Ja niin kuin, hieno tyyppi ennen kaikkea, niin kuin, että se auttaa tässä vaiheessa niin kuin joukkueeseen sulautumista todella paljon ja että on yhteisiä aiempia kokemuksia niin kuin ihmisistä ja organisaatioista ja muusta tällainen. Mä näen kyllä, että hän on erittäin monipuolinen koripalloilija. Mä uskon, että me saadaan, niin kuin, me ollaan se, että niin kuin hän veti aika pienessä roolissa tänään niin kuin siinä hyökkäyksellisesti ja muuta. Se on tosi monipuolisuutta osoittanut meille treenille. Hieno nähdä, mitä kaikkea me hänestä saadaan irti. Vahvistamaan joukkuetta ja aiheuttamasta tässä näin. Ja ennen kaikkea sitä,
sitä, että hän pääsee paremmin mukaan, niin hän tulee tuomaan niin laajassa kaavassa mun mielestä niin lisäarvoa tälle joukkueelle pelaajalle, mitä tuossa on. Että hän ei ole mitenkään syömässä mitään kellyys, vaan niin tuommoista nimenomaan lisäarvoa ja tekee myös parempi. Pystyy pelaamaan aika monella paikalla. Joo, ihan. Niin tänään. Joo, ja siihen niin kuin, erittäin fiksu pelaaja kyseessä. Nelsonista nyt kaksi aika solidi peliä putkeen tässä, niin vaikuttavat tuolla? No mun mielestä parantaa koko ajan, ja se, että niinku, me on aika kiva tandemi tuossa noin Heinonen Nelson tuohon. Että välttämättä ei saada intensiteetiltä ihan, niinku, ihan vielä sitä irti näistä miehistä, mutta se, mitä heistä parhaimmillaan voidaan saada. Mutta se, että niin, Nelson tuo meille hyökkäysliipallon pelaamista, otti aika tärkeitä hyökkäysripareita tuossa noin. Viimeistelee pehmeästi, ei oikeastaan niin kuin mitenkään hirveän isoja niin kuin semmosia, hänen kokemuksensa näkyy, että hirveän isoja niin kuin semmosia ylilyöntitilanteita ei siellä kentällä tule. Että on ihan vikapaikassa niin kuin jommassa kummassa, jopa kumpaa suuntaan pelatessa. Totta kai Suomi on taas erilainen liiga, mitä hän on pelannut, ja on pelannut isossa roolissa joissain sarjoissa, niin se, että niin kuin, millaisen rooli häntä niin kuin istutetaan tähän näin, niin se varmasti kestää aikaisessa. Tuossa luoksumaikkainen kentällä sieltä nyt vähän tahallaan siinä avoimessa, missä sä dunkata ihan vapaasti. Ei, kyllä se ihan meidän perseily oli näin sanotusti siellä, mutta... Meidän puhutaan, että annetaan toisen tehdä jotakin asioita, mutta tuotaan jotenkin toiseen. Joo, tapaa. Ei todellakaan, eikä ole missään nimessä. Kannatatte dunkkaa. Kyllä meillä ihan tasan tarkkaan käyty läpi niin kuin Miikka Luosmaan vahvuudet ja muuta. Mutta yhtä lailla nuori pelaaja kehittyy koko ajan. Ihalle hänessä etenkin sitä, että miten kova hän pelaa sinne, uskaltaa ja pelirohkeutta tuossa noin, että, niin kuin, että kun nämä ei mistään auki jättämisestä ole, että se on myös hänen hyvyyttä, että hän pystyy luomaan niitä etulintiasemia ja totta kai myös hänen valmennuksessa tehty hyvää työtä siellä, että niin kuin, pystytään käyttämään noin fiksusti nuorta pelaajaa tuossa. Hän sanoi myös siitä, että se oli ehkä molempien joukkueiden huonoutta tavallaan, että tässä siitä 13 minuuttia takaa ja olisi niinkin lähelle lopussa. Niin, tämä on hyvin vastaavanlainen draaman kaari kuin se edellisen kerran, kun koulut oli täällä näin, että ei tässä nyt tahallaan niin mitään drillereitä järjestetä. He laittaa kovia heittoja, me laitetaan vapareet sisään ohi välillä siellä ja tehdään puolustusvirheitä ja on koripalloa. Kiitoksia hyvät herrat ja voi olla hyvä iso olo. Aika matka.